No niin, morjesta pöytään. Pitemmittä puheitta, tänään syödään chiliä. Hyvä ystäväni Tatu lähetti minulle vähän tämmösiä kukjolokia keltaisia. Ja otetaan tuosta tuommoinen keskikokoinen tuo. Ja eihän siinä kuin huiviin. Jännä nähdä, mitä tapahtuu. Aika hedelmäinen. Mutta kyllähän tässä voimaakin on. Joo, no niin. Oho. Juu, no niin, nyt alkaa tulla sillä poltetta. Kieltä pistelee. Nyt lähti kitalaki. Tässähän on ihan turha mitään vesiä tai semmosia alkaa juomaan. Nehän vaan levittää sitä ja kieli on kyllä aika jännässä kunnossa nyt. Huhhuh. Joo. Oi. Tää on kyllä hyvin onnistu kyllä nyt chilit tänä vuonna. Ei oo fuskua. Ihan rehtaa kamaa. Hengittäminen sattuu kieleen. Mitäs nenän kautta? Sitten ei voi puhua, ei onnistu. Joo, no. Aha. Jaa. Jos tää rupee feidaamaan. No en mä tiedä. Sylkeä erittyy aika hyvin. Vähän polte siirtyy mahaan. Mutta ei tässä ihmeenpäähän tää oo. Ei tämä ihan ehkä perheen pienimmille sovellut tämmönen, eikä ihan ensikertalaisille. Itse jonkun verran syönyt noita väkeviä. Ei siinä. Täskään pistää pauselle ja sitten jatkaa tuossa vähän ajan päästä, jos tässä olo muuttuu. Tää lähtee nyt niinkin jo feidaamaan. Että mietin, että syöskö tois. Kieli on vähän. Sitä kirvelee. Tuliko hiki? Ei. Täältä takaraivolta kyllä yleensä huomaa, jos on chiliä syöty, se menee märäksi. Ja nyt pikkusen kiiltää jo. Joo, tää rupee feidaa. No, tää on nyt niinku syöty, että ei kai tässä sen kummempaa. Suosittelen kaikille, jotka pystyy, niin syökää, näinhän on kovin mukavia. No niin, moro!